No niin, niin, YouTuben katselijat. Olemme täällä Tallinnassa ja valot vilkkuu ja ihmiset liikkuu. Ja täällä on tällainen aika rauhallinen meno sunnuntai-ilta. Ja tässä nyt hiljalleen ilta kuluu ja yritetään ehkä mennä vielä vanhaan kaupunkiin, käytiin just tässä syömässä ja näin. Ja kyllähän se niin vaan on, että huomenna sitten Suomeen. Palaillen aiheeseen. Jatketaan harjoituksia. Terveiset myös YouTube-kakeelle.